Et Fingonissahan on, että voithan se sinänsä tulla lyhyemmäksi aikaa sinne, kunhan sä teet tämän verran, sä saat sen painan, ja musta se on ollut ihan toimiva ratkaisu. Vähän se Ropeconin maksullinen paita on sinänsä hassu ratkaisu ollut. Mut toisaalta Ropeconin... Saa sen oman nimensä sinne kustumaan. Jep. Joo, ja siis se on siis teknisesti ihan jumalattoman kallista. Eihän Ropeconi tee mitään voittoa paidoillaan. Että 2009 se oli, milloin otettiin persenettoikin ihan tuntuvasti paidasta. Silloin, kun oli se liskopaita. Sehän oli siis ihan tuntuvasti niin kuin takki. Jotain niin kuin 3-4 tonnia melkein. Mitä? Mutta siis toi... Ongelma on sitten se, että jos, jos me ei tarjota edes majoitusta esimerkiksi niin kuin default sillä parilla tunnilla, niin suurin ongelma tulee siitä, että meillä on valtava työmäärä, mikä pitää kuitenkin neuvoa. Et meidän pitää pystyä tehostamaan sitä, mitä aiemmassa paneelissa puhuttu, eli sitä viestintää. Ei tarvi, välttämättä. Jos on vähemmän henkilöitä, jotka tekee enemmän, niin sillä yhdellä perehdytyksellä saat, se tekee sen. Joo, ja. Isomman työmäärän. Se on varmasti hyvä ajatus, mutta toisessa kannassa on pitää muutakin tässä kiinni kuin se, että työntekijä ehkä tuo niitä maksavia kavereita. Se ei ole se pointti, mihin mä olen menossa. Okei, no. No, juuri tähän mä olen päässyt sen pointtiin. Pointti on se, että se maksava kaveripointti on se, että se ei oikeasti vie lipputuloja meiltä. Vaan merkittävästi. Pointti on enemmän se, että se, mitä se työntekijä tekee meille, on tulee joskus uudelleenkin töihin. Ja se, kun me saadaan ihminen käymään töissä parissa konissa, niin se mahdollistaa sen, että se päätyy järjestää sitä konia. Ja se on oikeasti se, että meillä on tulossa... On tullut jo sukupolvenvaihdoksen, Ropeconillakin jonkin verran porukka vuosien mittaan tasaisesti vaihtunut, mutta on sielläkin tulossa isompaa sukupolvenvaihdosta vielä edessä. Sama tilanne on Draconilla, että meillä saattaa parin vuoden kuluttua konit näyttää tosi erilaiselta. Tässä pitäisi niinku pikkuhiljaa alkaa, ei pelkästään siitä, että meidän kävijäkunta on aika nuorta ja meidän pitäisi saada aktivoitua työvoimassakin enemmän. Et kun meidän työvoimassakin alkaa näkyä sitä, että niinku ne samat ihmiset kierretään konista toiseen. Kun kaikkien konien järjestäjät on melkein muissa koneissa töissä, niin se pikkuhiljaa alkaa johtaa tähän pikku looppiin. Että sitten tulee se hetki, että me kaikki todetaan, että meillä on perhe tai liikaa töitä tai muuta, ja me ei enää järjestetäkään. Kun saadaan tämä konin työvoimalle muu auki, niin vähän tilastoa siitä, kuinka paljon ilottautumista oikeasti on sellaisia, että ne on ollut aikaisemmissa koneissa, ja kuinka paljon on sellaisia esteettilaisia. Siis tämä on yksi syy, miksi mä haluaisin sen rekisterin myös. Paljon teillä on uusia? Hetki vielä. Kukaan muuta kerran kohta. Okei. Ropeconissa on aika paljon ilmoittautunut uusia ihmisiä. Siellä on myös näkyvissä sellainen trendi, että ihmiset sanoo, että ottaa millään paljon töitä. Joo. No se kuulostaa ihan positiivisesti. Se on hirvittävän hyvä asia. Oletteko te yhteydessä, että paljon työvoimasta on niin paikallisia? No, meillä itse asiassa paikalliset ihmiset ei ole ehkä ihan vielä herännyt, koska niitä on niin paljon niin muuten järjestämässä. Joo. Mutta Fingon Animeconissa 2009 saa ainakin tuntua olevan ulkopaikkakuntalaisia merkittävää sotyövoimasta. Mitäs se oli laumi Draconissa? Ei Draconissa, kun siis 2008 Finanimekonissa. Muistatko yhtään? En ole kauheasti muista, mutta se vähän sai varmaan niin, mutta... Että oliko se Tampere-porukkaa iso määrä työvoimasta vai tuliko sitä muualtakin? Kyllä sitä muuallakin tuli, että ennenkin pääkaupunkiseudulta tuli aika paljon, että mä sanoin varmaan joku ehkä 4% sieltä. Niin. Siksi mua vähän ihmetytti silloin 2009, että niin iso prosentti taas sit siitä konista ei tullut pääkaupunkiseudulta. Mm. Ja jotenkin kun se koni on omalla maalla, niin sit sitä päätyy enemmän kävijäksi kuin. Siinä osittain Turussa on se, että siellä turkulaiset harrastajat on pitkälti tekemässä sitä jollain tavalla muuten. Niin silloin ne ei päädy välttämättä työvoimaksi. Ja toisaalta ne ei myöskään tarvitse sitä majoitusetua. Niin. Silloin se on sellainen, että sitten, ja sitten tarkoituksellakin osa ihmistä yritetään pitää niin, että ne ei ilmoittautuisi sen työvoimaksi, vaan ne on resurssina siellä olevan. Mielellään, että kaupungissa olisi joku
harrastuskenttä olemassa vielä sen konin jälkeen. Että siinä ei kaikki ihmiset hajonnut siihen kohtaan, kun on tehtävä nyt sen konin. Niin, katsotaan äsken listaa, niin meillä on noin 100 väkkäriä valittu 80 listaa viime vuodelta. Oikeastaan poikkeuksista kaikki viime vuodelta valittiin, niin hakemuksia tuli noin 300. Eli siitä voi laskea, että semmoinen 220 tyyppiä on ihan uusia. Joo. Kun katsoin niitä hakemuksia läpi, niin melkein joka kolmas on sillä, että en ole käynyt ikinä missään konissa töissä, mutta nyt olisi kiva tulla, kun kierrät koneen jo pari vuotta. Joo. Ja tässäkin on yksi syy, miksi sinänsä se, että lyhennettäisiin voisi olla vain mahdollisuus, on juuri se, että me saadaan enemmän noita uusia ihan työvoimakin mahtumaan. Tuli tänne välissä vastustaa kuitenkin, koska se on oikeastaan kulujen puolesta sellainen käytännössä tuplaa kulut puolestaan työtunnista. Ainakin tesukodin puolesta niin se, että tekeekö vähän 4 tuntia, tekeekö 8 tuntia, niin se ei lisää kuluja ollenkaan. Tota, jos se tekee vähemmän tunteja, niin ottaa lisää länkäreitä. Niin, koska meidän länkäreitä yksi syö valmiina päivänä sen satkan, saa sen D-paita, se maksaa yhtään vähempää. Mutta se oli juuri se, mitä tässä yritettiin argumentoida. Meillä oli viime vuonna 6 työtuntia per vänkäri, sitten mä sattelin 8 työtuntia, mutta pitää ilman haittaa kyllä. No 4 tunnin pätkissä, niin se jaksaa kyllä tehdä. Sitten tässä yksi, mitä argumentoitiin, olisi se, että minimituntimäärä, millä saa ilmaisen rannekkeen, olisi alhaisempi, mutta sitten, että saa tavallaan ne muut edut tehdä niitä isompia työn määriä. Että siinä olisi tavallaan myös palkitsevuutta siinä mielessä. Sitten taas, että meillä on erilaisia vänkäriluokkia, tai siis tällaisia hirveän kanssa nimilistoa, mistä meidän pitää tarkistaa, että saako tämä vänkäri nyt tämän edun. No en mä tiedä, ei se Robeconillakaan nyt hirveän huonosti kyllä toimia, niillähän on käytännössä nämä ruokarahat sun muut. Ja tuossa näissä Robeconilla on minimituntimäärällä se vähintään, mikä vänkäri tekee jotain 10 tuntia tyyliin. 8. 8 normipuolella 6 lautapeli. Oliko siinä se, että saa ruokarahaa, oliko se sitten tuplasta sieltä? 4 tuntia lisää, muistaakseni. Niin missä sä olit 12 tuntia? Miksi sitä jutellut niin? Sillä saa. Sä et vaan oikeaan paikkaan mennä oikeaan aikaan. Mutta toinen asia, siis mitä nyt kun keskusteltiin tästä hintarakenteesta ja tästä, niin yksi mitä mä haluaisin keskustella on se, että mitkä osa-alueet meillä sitten, kun on ollut puhetta siitä, että joillain koneilla on vähän tätä feilaamista, että työvoima ei ilmestykään vuoroon, niin onko meillä jotain osa-alueita, missä tämä erityisesti on näkynyt? Et, muistatko olemme viime vuodelta, mikä Draconissa oli se nakki, mikä kusi pahiten? Missä oli eniten sitä no-showta ja vastaavaa? Siis tietysti se on keskimäärin, että random työvoima, mihin nakkeihin laitetut? Oliko siinä selkeätä? En virkamennissa ollut työvoima hommista, niin en sinä en tiedä, mutta voisin sillä lailla kuvitella ja arvata, että ne on tietysti nämä joku tyyliin siis semmoiset tylsät takit, eli tyyliin istu valvomassa jotain karaokehuonetta tai istu yttämässä jotain, että saadaanko niitä öljynäyttelyyppiä tai tämmöisiä. Että kyllä varmaan se korreloi just sen kanssa, että kun ei kulttuvalle nakki on, niin myöskin ne, itse asiassa missä varmaan nyt kun rupeaa miettimään, niin tulee se sunnuntai-iltapäivä, ihmiset lähtee aikaisemmin pois, ei jaksakaan olla sitä toista päivää pitkään. Kaverit lähtee aikaisemmalla junalla ja sitten osaa, että en mä nyt tiedä, jaksa kun mä olen ollut, että lähden pois. Että se sunnuntai-iltapäivä varmaan on se ajallisesti, että se ei saada liity niin tiettyyn nakkiin. Ja totta kai niin järjestyspalvelut on paljon nostautuneempia ja samoin kuin työläiset lippumyyjät. Että kyllä nämä rivityöläiset sitten on, missä ei sille feiliä tapahtuu. Siinä tietysti ehkä varautetaankin enää siltä puolella, mutta ei nyt semmoista suoraan mitään tehtävää. Oliko Desukonissa mitään osa-aluetta, mikä erityisesti olisi niin kuin kärsinyt kadosta? Yövänkärit ja varsinkin majoitusvalvojat. Eli meillä oli ekat Desukonissa, meillä oli niin kuin tyylin kaikki kato. Joo, sehän meillä oli silloin siinä Pinkona nimisessä Tampereen vasta, niin toisen majoituspaikan yövalvonta ostettiin niille vartiolaisille.
joka sai rahaa siitä, koska mä tiesin, että oli selvin hankalaa saada nimenomaan porukkaa tarpeeksi. Ja nyt selvästi millainen, joka toimii sinne yöhommaan, saatiin just jotain. Saatiin, se oli ihan toimiva. Että ehkä se sitten pitää mennä just tällä linjalla, että jos se erikseen kiellät, ei halua yövuoroa, niin se päätyy. Niin ja sitten no, katsotaan. Se, että sinne määrätään ja sinne ei oikeasti halua, niin sitten se prosentti rupeaa taas nousemaan. Ja sitten toisaalta sinne on hyvä katsoa vähän niin kuin sinne tällaisiin vaikeisiin vuoroihin niin kokeneen patiovoimaa. Että. No joo, no ajatuspalvelut ei paljon ole niin vaikeita vuoroja. No siis yövuoro. Feidausprosentti isompi, niin sen takia siis vaikeampi. Ei, niin kuin, ei työnä vaikeampi, vaan feidausprosentin kannalta. Tuntuu hirveän turhalta ottaa semmoista hyvää kokenutta jampaa sinne istumaan tuoli ääreen koko yöksi. Niin, no eikö meillä on meidän Ropekonin pitkäaikainen narikassa istuja täällä? Niin, joka aina haluaa yövuoro. Ja mä oon kanssa ollut jo viimeiset kaksi Ropekonia majoituksessa istumassa. Toinen taas nimenomaan haluaa yövuoroa, että ne ei mene. Paljon nimenomaan haluaa yövuoroa, että ei missään päivällä mitään. Niin. En mä päivällä. Mutta siis tosiaan muistaakseni Drakonilla ainakin joku vuosi oli narikka ihan painajainen. Et Drakonin narikan feilausprosentti oli aika korkea. Mutta se on vielä täällä vai siellä? Mun mielestä se oli täällä, kun se oli narika ylipäätään. Silloin kun oltiin tuolla Tampere-talolla jo, niin se oli toi varusten narikka muistaakseni. No, mikä? Se on se, että silloin narikas varusten narikka ja se tavallinen narikka, niin ne oli lähdennyt sekaisin, että niitä ei ole koinut tarpeeksi molempia mitään porukkaa kunnolla. Niin se on varmaan vähän semmoinen ilmiö. Plus narikka on sen kauhean kausiluontainen, että siinä on se alku, jolloin se on hirveä ryys ja sitten on tosi hiljasta. Niin porukka ajattelee, että eihän täällä ole mitään hommaa, että siellä niin kuusi tyyppiä istuu ja pelittelee pelkoloitaan. Mutta se kun tulee taas lähtöryysistä, niin siellä tarvii kyllä enemmän. No, tämä on taas tällainen asia, että meidän oikeasti pitäisi tehdä enemmän yhteistyötä tässäkin mielessä, että kun meillä on tätä tilastoa, niin kuin teilläkin on paljon, teillä on uutta väkeä, niin pitäisi oikeasti niitä tilastoja enemmän koota yhteen ja vertailla. Että nyt sitä, paljonko työvoima feilaako se samoissa samantyylisissä nakeissa, paljonko varatyövoimasta saadaan irti. Just siis tällaiset, niin kun kootaan se tilastointi, mitä meidän pitäisi enemmän, kun nythän on Drakonilla tilasto vastaava. Käytännössä, mikä point, tai ei tilasto, vaan statistiikka vastaava. Eikä niin pointti on suurin piirtein se, että me saadaan sisäistä dataa kävijöistä ja muusta. Että pystytään sitten vertailemaan, niin missä onnistuttiin ja missä feilattiin.